Tutkimusten mukaan taiteen ja kulttuurin vaikutukset ihmisten hyvinvointiin on kiistattomia. Näitä vaikutuksia on kuitenkin haasteellista ilmentää numeroa. Taide- ja kulttuuritoimintaan osallistuminen tarjoaa yksilöille elämyksiä ja kokemuksia, jotka ovat mittareita jo itsessään. Taide- ja kulttuuritoimintaan osallistuminen lisää sosiaalista pääomaa ja yhteisöllisyyden tunnetta. Nämä on erityisen tärkeitä silloin, jos uhkana on yhteiskunnasta syrjäytyminen, yksinäisyys tai vaikkapa mielenterveyden haasteet. Investoimalla taiteeseen ja kulttuuriin ennaltaehkäisevästi nyt saadaan pitkällä aikavälillä säästöjä, sillä hyvinvoiva ihminen on yhteiskunnalle voimavara, eikä kuulu. Kaikukortti on kortti, jolla pääsee kaiken näköisiin kulttuuririentoihin. Myös sellaiset ihmiset, joilla on jotain erityisiä rajoitteita ja joiden taloudellinen tilanne haittaa sitä osallistumista. Kyllä mä koen, että kun mä pääsen osallistumaan näihin juttuihin, niin mä oon enemmän niin kuin tämän yhteiskunnan jäsen ja enemmän sen toimija yhtä lailla kuin kaikki muutkin. Kaikki tämmöinen tekeminen ihmistä piristää ja kyllä mä oon kokenut, että se antaa semmoista energiaa. Täällä on oikein hyvä ilmapiiri, jonka se ohjaaja tänne tekee. Ja se on kiireetön ja se on läsnä oleva. Suosittelen kyllä, että käykää ihmeessä tutustumassa ja siellä te näette, kuinka siellä on niin kuin hyvä olla. Mä oon Roni Liedes, työskentelen Kulttuuritalvalven elokuvakoululla ja vedän tämmöisiä niin kuin lasten ja nuorten elokuva- ja mediakasvatuskerhoja. Nuoret tosiaan on tulleet tänne ja ovat olleet ehkä vähän ujoja ja vähän hukassa, niin kuin eivät oikein löytäneet niitä omia vahvuuksia. Mutta sitten on huomannut ja saanut vanhemmiltakin palautetta, että harrastuksen kautta he ovat löytäneet itsevarmuutta ja täysin uusia taitoja. Meillä on osa tullut sillä, että he ovat olleet niin kuin peruskouluikäisiä ja nyt he ovat siirtyneet ihan oikeasti työelämään, joka on tuntunut siis vuosia aiemmin mahdottomalta ajatukselta jopa vanhempien mielestä. Ja nimenomaan sitä paljon vanhemmat on kiitellyt, että lapsi on onnistunut mukavassa, kannustavassa ympäristössä löytämään sen, että hei, mä oon hyvä tässä. Mä oon Paulus ja olin 20. Kyllä tässä kannattaa tulla mukaan, kun täältä löytyy täällä uusia kavereita ja on ollut kiva tehdä yhdessä töitä. Taide ja kulttuuri tulisi nähdä itsestään selvänä osana kokonaisvaltaista hyvinvointiajattelua. Sillä taide ja kulttuuri kuuluu meille kaikille.